Ja vielä pääsemme kuulemaan siitä, että millaisia peltokokeiluja tässä hankkeessa on tehty havainnollistamaan ilmastonmuutokseen varautumisen keinoja, ja niistä meille kertoo Sari Himanen. Kiitos. Yritän olla aika nopea, tämmöinen pikainen kuvakavalkaadi oikeastaan siitä, että mitä kaikkea ollaan tehty 2016 ja 2017 erityisesti tuolla pellon pientareilla viljelijöiden kanssa. Ja kuten tuossa Riitta kertokin, niin hillinnän ja sopeutumisen yhdistäminen on ollut tässä Wilmassa semmoinen kantava teema, että minkälaisia ratkaisuja me voitaisiin tehdä, joissa yhdistettäisiin nämä molemmat näkökulmat. Ja on siis pyritty sitten havainnollistamaan tämmöisiä viljelymenetelmiä, uusia viljelykasveja, typpiomavaraisuutta, maankasvukuntoa, sietokykyä tämmöisillä havaintoruuduilla ja peltokokeiluilla, joista sitten on kerrottu ja kirjoitettu ammattilehtiartikkeleja ja sitten hankeviestintää tehty. Ja erityisen tärkeä on ollut myöskin se, että on voitu keskustella siellä pellon pientareella sitten viljelijöiden kanssa näistä meidän esimerkkeistä ja mitä heille tulee mieleen, ja he on sitten kertoneet omistaan. Ja 2016 meillä oli tämmöisiä havaintoruutuja. Siellä oli Seurin Pentti ja Riitta erityisesti oli näissä kertomassa sitten näistä palkokasveista, josta olikin hyvä esitys tuossa aiemmin. Eli siellä oli varsin kattavasti näitä kasveja ja käytiin läpi niiden erikoisominaisuuksia, myöskin soijaa, maissia oli sitten mukana. Ja kuten tuossa kuultiinkin, niin palkokasveissa on paljon hyötyjä, ja sitten tämä seosviljely oli myös sitten yksi tämmöinen teema, jota näissä kokeiluissa hyödynnettiin useammassakin tätä menetelmää. Eli ajatellaan, että kasvutekijät hyödynnettäisiin tehokkaammin, kun viljellään seoksissa, jolloin tulee enemmän kasvipeitteisyyttä. Myöskin näillä eri lajien ominaisuuksilla voidaan luoda sinne satovarmuutta, eli vilja esimerkiksi voi estää palkokasvilla koutumista. Palkokasvit voi sitten tuoda sitä typpeä sinne, ja vilja taas esimerkiksi valkuaisessa se voi näkyä nousuna. Ja tosiaan sitten tämä fossiilisen energian mineraalilannoitteiden käytön vähentäminen, niin se oli myös oleellista. Eli sen takia oli sitten kaksi tämmöistä palkoviljan viljaseoskokeilua, ohrahärkäpapu 2016 ja ruisvehnähärkäpapu 2017 tuossa Karilan tutkimuspelloilla. Tuossa ollaankin pellon pientareella siitä kertomassa. Ja pikaisesti nyt näytän kuvia sieltä, että näistä on tullut, tai tästä itse asiassa on jo tullut ammattilehtiartikkeli, mistä löytyy, mutta hankeraporttiin toki sitten raportoidaan vielä tarkemmin. Ja tässä oli tosiaan puhdaskasvustot matalalla lannoitustasolla, jotta se palkokasvi hyöty mahdollisesti seoksessa näkyisi. Ja sitten kaksi eri menetelmää, eli siinä oli tämmöinen rivisekaviljely sekä sitten seosviljely. Vielä niin kuin tämän kasvutilan hyödyntämistä, että miten voitaisiin tehokkaimmin saada se kasvu siellä toimimaan, niin sitä tässä erityisesti tuolla systeemillä testattiin. Ja lyhyesti tuloksista, ohra on hyvä nopea kasvunen, se pärjäsi näissä seoksissa hyvin. Härkäpapu hieman kärsi siinä tästä ohran kilpailusta. Koko villa säilyi rehusadossa. Ohra oli yksittäiskasvut jo matala lannoitustaso, niin se oli matalin, ja sitten härkäpapu oli seuraavaksi korkein, ja sitten tämä seossato oli suurin sitten molemmissa, eli siinä oli hieman sitä hyötyä. Valkuaisessa ohralla totta kai matalin ja sitten härkäpavulla korkein ja seoksissa siltä väliltä. Sitten otettiin myös se jyväsato, eli myöhemmin sitten korjattiin. Ja siinä oli oikeastaan sitten sellainen tilanne, että ohralla matalin, sitten seos siltä väliltä, siinä oli hyvin niin kuin puolet ja puolet kumpaakin, ja sitten härkäpavun yksittäiskasvusta oli korkein. Ja valkuainen samaten tässäkin niin kuin loogisesti, että
että se on korkein siellä härkäpavussa ja matalin ohrassa ja seoksessa siltä väliltä. Ja seoksessa sitten verrattuna tuohon yksittäiskasvustoon, niin hieman kasvoi valkuainen molemmilla. Sitten tämmöisellä LER-arvolla, eli Land Equivalent Ratio-arvolla, monesti seos hyötyä arvioidaan, niin se oli hieman korkeampi sato tässä seoksessa verrattuna puhdaskasvustoon, eli kun verrataan niitä pinta-aloja, joka tarvitaan tuottamaan tuo sato, niin seosviljelyssä se pinta-alo käytettiin tehokkaammin, eli enemmän peltopinta-ala olisi tarvittu yksittäiskasvustoissa saman satomäärän tuottamiseen, mutta tuolta Saarnianmerin artikkelista löytyy lisätietoja. Härkäpapu ruisvehnäkokeilusta, siinä oli kevätruisvehnä sekä härkäpapu ja sitten niiden seoksessa oli 70% kylvötiheys käytössä ja siinä oli sitten korkein toi kokovilla säiliörehusato ja valkoinen taas tuolta väliltä ja siinä on Elina Nurmen kirjoittama artikkeli, josta löytyy lisätietoja tästä. Sitten oli ohran tämmöinen lajikeseoskokeilu, eli yksi tapa varmentaa sitten satoa on, että laitettaisiin kasvamaan useampi lajike samaan kasvustoon. Toki pitää miettiä, että niiden kasvurytmi tai kasvuaika on suht sama, eli ei tulisi sitä haitallista hajontaa siellä, mutta tavoitteena tässäkin oli sitten kokeilla ja demota sitä menetelmää, että nähdään, että mitenkä ne mahdollisesti siellä käyttäytyy ja miten se seosviljely vaikuttaa verrattuna yksittäiskasvustoon. Ja lajikevalinta tehtiin oikeastaan sillä perusteella, että pyrittiin löytää erilaista taudinkestävyyttä. Lakoprosenttia katsottiin valkuaista myös hieman. Ja valittiin sitten Volmari, Jyvä ja Prake tuohon mukaan. Kahtena vuonna tehtiin ja satotasoja mitattiin sieltä tämmöisillä kehikkonäytteillä. Ja yleisesti ottaen niin 2017 hieman korkeammat sadot kuin 16, mutta näiden väliset erot oli melko pieniä, että oikeastaan lajike-erojen suuruus 2016 niin se on muutaman sadan kilohehtaarin ero. 2017 vähän suurempia toi ero noissa vuosien välillä myös johtuu, että Volmari erityisesti iti melko heikosti tuossa 2017 jostain syystä, niin sen takia siinä on vähän eri. Ja sitten myös katsottiin sitä jyväkokoa, mikä on sitten yksi tekijä, mikä voi tässä lajikeseoksessa muuttua, kun ne lajikkeet saattaa kilpailla vähemmän keskenään, jos ne on erilaisia ominaisuuksiltaan kuin näissä yksittäiskasvustoissa, mikä on tämä seosviljelyn yksi päätavoite, mitä hyödynnetään, niin vähentää sitä keskinäistä kilpailua ja siinä sitten vähän tarkemmin katsottiin sitä, että millä lailla se kasvusto siellä muotoutuu ja näissäkin niin seokset tuolla hyvinkin noiden välillä, eli ei suuria eroja. Kaura toki sitten omanaan, siinä oli myöskin sitten kauraruutu, jossa verrattiin niin kuin lajiseosta näihin lajikeseoksiin. Näistä tulossa siis ammattilehtiartikkelia myöhemmin ja laatuanalyysejä myöskin otettiin siitä, eli katsottiin, vaikuttaako se laatuominaisuuksiin ja ei suuresti, että hyvin lähellä noi seokset noita yksittäiskasvustoja, samoin hehtolitrapaino. Ja sitten meillä oli tämmöisiä yksittäisiä havaintoruutuja, jossa oli sitten muidenkin viljojen lajikeseoksia ja kaura, vehnä, ohra siis. Vähän eri lajikkeilla, niin siinä pystyy sitten hahmottamaan, että miten tämä voisi toimia muilla viljoilla ja keskusteltiin sitten viljelijöiden kanssa, että onko he kokeilleet ja mitä näkisi tärkeänä. Sitten tämä aluskasvit, mistä on myös tänään paljon ollut puhetta, niin alus- ja peitekasvit on yksi tapa suojata maata, aktivoida maaperäeliöstöä, sopii viherlannoitukseen, kerääjäkasviksi. Meillä oli sitten näiden viljaruutujen sekä palkoviljojen ja öljykasvien alla kahta erilaista aluskasviseosta. Näitä sitten esiteltiin ja vähän katsottiin sitä, että miten voimakas kasvus ja esimerkiksi valkoapila, italian raiheina, nopea kasvusempi huomattavasti kuin sitten tämä puna-apilaseos ja että miten se vaikutti päälliskasvin satoon. Aika vähän oli vaikutusta
ja enemmänkin niin kuin positiivista vaikutusta kasvuun kuin negatiivista. Ja sitten meillä oli myös viherlannoitus, valkuaiskasviseoksia, vähän monipuolisempia yksittäisillä ruuduilla. Ja näistä oikeastaan voisi sanoa, että 2017 nämä oli vielä sellaisella lohkolla, missä oli aika paljon vesitalousongelmaa, eli seisova vesi ei poistunut maasta, niin siinä erityisesti tämä vilja sitten pärjäsi verrattuna valkuaiskasveihin. Ja viljoista monesti, jos oli laittu saman verran kaikkia viljoja, niin ohra dominoi sitten siellä loppupeleissä, että sitä oli noin puolet sadosta ja sitten ehkä 20 ruisvehnää, kauraa ja 10 vehnää. Ja kertauksena vaan, että mikä seosviljelyssä on se idea, että monipuoliset ominaisuudet vaikuttaa sitten hyvinkin monella tapaa sen kasvuston rakenteeseen ja sääherkkyyteen. Ja sitten meillä oli tällainen päällekkäisviljely, hyvin pienkokeilualueet, ihan muutaman metrin alue, mihin ristiin kylvettiin syysrypsiä ja rapsia tällaiselle ohrahärkäpapukoeruudulle. Ja katsottiin sitten, että miten se siellä menestyy, kun se on jo keväällä laitettu tosiaan kasvamaan, eikä syyskylvynä. Eli hyötynä olisi syyskylvän poisjääminen, koska monesti on vähän sellaiset hankalat syysolot, ja jos tämä syyskylvyn laji saataisiin sinne jo aiemmin, niin sillä voitaisiin vähentää sitä riskiä siitä syyskylvon epäonnistumisesta. Ja samoin sitten saadaan sitä kasvipeitteisyyttä. Ja rypsin osalta se toimi aika hyvin. Se ei kukkinut ensimmäisenä vuonna, mutta rapsi lähti hyvin voimakkaaseen kasvuun sekä ohran että härkäpavun alla ja kukki osittain jo kylvävuonna. Tässä on sitten silloin seuraavana keväänä, eli tämän vuoden keväällä, syysrypsiä ja sen kasvuun lähtöä. Rapsi oli hyvin harva, siellä oli joitakin. Ja osana sitten kevätruisvehnä, härkäpapukokeilua, meillä oli myös muutama ruutu syysruisvehnää tällä samalla systeemillä, että kylvetään jo edellisenä keväänä. Ja aluskasvina toimi hyvin, pysyi siellä härkäpavun alla, mutta talvehtiminen täällä oli hyvin heikkoa, että alle 10% sitten seuraavana keväänä. Uusista viljelykasveista esimerkkejä. Soija vähän heikkokasvuinen oli, mutta kuitenkin saatiin sekin tuonne mukaan. Ja vielä yksi teema, mikä kuuluu ilmastoviisaaseen maatalouteen, niin tämä hyötyeliöstön tukeminen myöskin, että havaintoruudulla käytettiin tattaria, härkäpapua, hunajakukkaa, että korostamaan sitä, että myös tuholaisongelmiin voidaan varautua viljelykasvivalinnoilla, tehdä ennakoivaa kasvinsuojelua sillä tavalla, että käytetään kaistoina esimerkiksi lajeja, jotka tukee tuollaisten luontaisia vihollisia pölyttäjiä, niin tässäkin on paljon potentiaalia. Ja yhteenvetona kaikesta monihyötyisillä menetelmillä monipuolisesti yhdistäen hillintä ja sopeutuminen ja viljelijälähtöisesti, eli tämmöisiä tavallaan bottom-up-ratkaisuja on monesti mietitty, että mitkä hyödyttäisi viljelijää käytännössä, että riippumatta mihin suuntaan se politiikka menee, mutta mitkä olisi järkeviä ja tukisi monia tavoitteita. Näin juostuna läpi. Kiitokset.